koskaan musta tuntuu, että se meni huonosti. Tai että siinä oli väärät kysymykset. Että jos olisi tullut sellaiset kysymykset, niin mitkä oli mun mielestä siinä olennaisinta, niin olisi varmaan saanut vitosen, mutta tällaiseen voi olla tyytyväinen, että on, voi jäädä hyvällä mielin opintotauolle kesän ajaksi. Sitten mä kävin ostamassa tuollaisen riipputuolin partsille, koska toi partsi on tosi iso ja tosi korkea ja tilava. Niin mä tarvin sinne jotain enemmän, niin mä halusin sellaisen löydyn nuokkauksen kunnon kesäpesä. Niin mä oon tosi iloinen siitä. Siinä on ihan istuskella. Ja seuraava asia, josta mä oon iloinen tällä viikolla, niin liittyykin siihen, koska mä oon siis superpitkään unelmoinut sellaisesta aurinkoisesta parvekkeesta. Ja nyt mulla on sellainen, ja kun mulla oli tässä lauantaina muutama tunti vapaa-aikaa tai sellaista tyhjää aikaa, ja samoin sunnuntaina mulla oli myös aamupäivä vapaana aikataulusta ja ohjelmasta, niin mä vaan olin tuolla. Ne supersäät ei nyt ihan jatkunut tän asti, mutta tossa oli silti ihan sikalämmin. Ja sai vähän väriä pintaan ja pystyi vaan nauttimaan sit auringon lämmöstä. Ja meinas oikeesti tulla itku ilosta, kun mä oon niin pitkä toivonut, että oispa mulla sellainen parveke, johon paistais aurinko. Ja sit mä olisin siellä ja nyt kun mä olin siellä, niin että se oli vaan tuntui niin kivalta. Ja keinuskelin siinä uudessa riipputuolissa nimenomaan. Seuraava ihana juttu tältä viikolta on, että mä oon nähnyt tosi paljon kavereita ja siitä on saanut kans voimaa. Ja mä oon kans ylpeä itsestäni, että mä oon jaksanut olla noin sosiaalinen, koska mulle saattaa tuollaiset sosiaaliset tilanteet olla aika uuvuttaviakin. Mut onneksi tässä on nyt tää ilta vielä aikaa sitten valmistautua uuteen viikkoon. Ja on oikeesti ollut kiva nähdä sellaisiakin kavereita, joita ei ole nähnyt vähän aikaan. Niin se oli kans ihana juttu tältä viikolta. Ja erityisen kivaa oli, että mä menin yhden hyvän tosi hyvän ystävän kanssa kattoo vihdoin Isän Kiasman näyttelyn. Se vitoskerroksessa olevan Karvamadot. Ja kaikki ne muutkin oli kivoja, mutta se oli kiva, kun mä olin pitkään miettinyt, että olisipa kiva nähdä, kun mentiin. Se oli tosi kiva. Ja Kiasmassa on joka kuun eka perjantai ilmanen sisäänpääsy, niin se oli oikein jees. Lisäksi me pidettiin mun pikkusiskolle sellaiset kakkukahvit sen synttäreiden kunniaksi, kun se täytti 20 vuotta. Stop.